Hyvää päivää kaikille, olen Petri Siuro, tamperelainen vihreä kaupunginvaltuutettu sekä maakuntavaltuutettu. Ammatiltani olen mielenterveyshoitaja ja opiskelin sitten myöskin sairaanhoitajaksi. No, nämä työelämän ongelmat ovat minulle ihan tuttuja, koska tällä hetkellä olen kuitenkin päätoiminen pääluottamusmies tuolla Pirkanmaan sairaanhoitopiirissä. Ja mulla on vaaliteemana työssä jaksaminen. En kannata eläkeiän nostoa. Tämä on, minun kantani on hyvin selkeä. Tosin Aamulehdessä tänään väitettiin, että vihreät tätä kannattaisivat, mutta minä en tätä kyllä kannata. No, meidän täytyy huolehtia siitä, että työkyvyttömyyseläkkeelle ei joudu enää niin paljon ihmisiä kuin tähän asti on joutunut, eli työssä jaksamiseen täytyy kiinnittää selkeästi huomiota. Ja täytyy myöskin hoitaa jokaiselle nuorelle opiskelupaikka. Se on hyvin tärkeä asia. No, hyvä hoito on toisena teemana ja tässä olen sitä mieltä, että meidän täytyy saada sitovat hoitajamääräykset lakiin. Meillä on ollut liian kauan puhetta tästä, että vanhuksia hoidetaan huonosti ja tämä asia on selvästi säädettävä lailla, niin kuin muussakin hoitotyössä tämä hoitajien määrä. No, liikenne on kolmas teema. En kannata Rantaväylän tunnelia, mutta kannatan raitiotieliikennettä. Meidän pitää saada tänne katuraitiotie ja lähijunia. Niin mun mielestä siihen ei myöskään pidä nyt suhtautua, että se on joku kummallinen mörkö. Ei tässä kukaan ole mitään palveluja niin yksityistämässä kauheita. Se on myöskin mörkö. Se voi olla mörkö sillä tavalla, että jos tulee yksityiselle monopoli, niin silloin yksityinen määrittää hinnat aivan itse. Ja tämä tehdään terveydenhuollossa sillä tavalla, että tulee kuntaan tämmöinen ylikansallinen yhtiö, tarjoaa palveluita edullisesti, eli alihintaan pari vuotta. Sen jälkeen kun kunta on sitten riippuvainen, hinnat nousevat. Pätkätyöläisyydestä niin voi sanoa, että sijaisuuksia on tullut tehtyä ihan riittävä määrä, että olen kyllä hyvin tuttu tämän asian. Sairaankuljettajana vähän yli puoli vuotta ja sitten kysyin, että no missä ne kesälomakorvaukset nyt sitten on, kun niitä ei ole sinne tilille tullut. Homma sanoi, että no en mä ole näitä tämmöisille lyhytaikaisille ollenkaan maksamassa. No, kuulun liittoon, niin sanon, että koitan ne maksaa. Kyllä ne sieltä entistä enemmän tulossa meille töihin. No, käytän tässä esimerkkinä ilman mitään rasismin häivää. Filippiiniläisiä on Hatanpään sairaalassa 10 kappaletta. He ovat siirtotyöläisiä, ne ei voi sanoa oikeastaan. Epäilen, tuskin kuuluvat liittoon. Epäilen, ei varmaan liity missään vaiheessa. Sairaanhoitajana mä haluan sen verran sanoa, että olen tutustunut hyvin perusteellisesti siihen, millä tavalla Optiimi tuo niitä. Ja mä olen tavannut myöskin Filippiinien Tehyä vastaavan järjestön puheenjohtaja. Hän kävi tutustumassa Suomessa tähän tilanteeseen. Hän oli toki sitä mieltä, että sieltä Filippiiniltä ei olisi hyvä, että tulisi ketään lähtisi niin muualle tekemään sairaanhoitajista, niin ihmisillä kaupankäynti ei ole oikein. Siirtotyöläisyys on väärin. Ihmiset tulevat toiselta puolella maapalloa tänne tekemään töitä pariksi vuotta ainoastaan tienatakseen rahaa. Jos tarvitsemme maahanmuuttajia, niin sitten otamme tänne. Kyllä tänne töitä saa tulla tekemään ja Suomea rakentamaan. Silloin pitää myöskin sitoutua tähän maahan. Tästä, että valtionalainen hallintoyksikkö kirkko voi rikkoa useita eri lakkoja. Tasa-arvo kuuluu kaikille. Tähän ei ole mitään lieventäviä asiakkaita.